hyvät joukot järjestyneet, ole paras. Oletteko asettu? Ottakaa. Minä lupaan ja vakuutan. Minä lupaan ja vakuutan. Kaikki valtiaan ja kaikki tietävän Jumalan edessä. Kaikki valtiaan ja kaikki tietävän Jumalan edessä. Olemme Suomen valtakunnan luotettava ja uskollinen. Tämä on tärkeä päivä meille kaikille. 278 vuotta sotilasta on juuri lupautunut kantamaan vastuunsa isänmaamme tulevaisuuden puolesta. Äsken antamallanne lupauksella olette liittyneet vanhempienne ja heidänkin isovanhempiensa muodostamaan riittoon, jolla tätä maata on puolustettu ja puolustetaan niin sodassa kuin rauhan aikana. Kiitän teidät tällä päivämäärällä lentosotamieheksi. Kohottakaamme kolminkertainen eläköönhuuto isänmaalle. Eläköön! Eläköön! Kyllä. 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 Kyllä.